Oi, oi, oi. Ai, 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 ai. Nice, nice, nice. No niin. Meikäläisen asuntoon voitaisiin mennä ineen. Ja täällä meillä... Ei saatana! Ai jaa! Tota noin, me ei vielä mennäkään vessaan, joten voisitko odottaa pikkuhetken, niin mä hoidan pari asiaa. Okei. Okay. Mitä helvettiä sä täällä teet? Vittu saatana, paskalla olen! No meikäläisen kämppä! No sori, vittu, tuli hätää! Mitä? No sori, sori! Äijä on joku kunnon mies, mutta meikäläisen kämppä! No, ulos täältä nyt! No, no, vähän no. Äkkiä sinne nyt! No nyt! Ei ota takaisin enää tulemista! No niin, terve! Herran aika ihme tyyppää täällä! Kiif! Ei herran aika, tonne voi mennä enää viikko. Siis tää jätkä jätti tänne tavaransa. Siis missä välissä se on tullut nämäkin tänne? Koitteko se murtaa? Koitte vissiin niinku murtaa tuolla meikäläisen kämppää asumaan tänne. Siinä sun tavaras. No niin, no, kiitos, nyt siitä vaan hankkimaan omaa kämppää, joo. Sinne niin, lähde vaan. No niin, jep jep, terve. No niin, toimistohommat tehty, ei vain sen, ei mitään semmoisia oo. Mutta ennen kuin kukaan ihmettelee, mikä hiton asunto ja mitä tämmösiä humpukkipuheita, ei tässä mitään oo ostettu oikeesti. Ei mitään omia asuntoja ole eikä mitään huviloita. Vaan asuntola huone meikäläisen opistolta, täällä vietän aikaa aina arkipäivisin, asun täällä ja sitten menen aina kotiin viikonloppuisin. Ei sen ihmeellisempää. Joten kohta vaan näette, että minkälaista täällä meikäläisen pikku kusikopissa on asustella ja sitä rataa. Ja mennään nyt vaan sen esittelyn pariin. No niin, terve ja tervetuloa tsiikailemaan, mitä meikäläisen kopista löytyy. Eli asuntolahuoneesta. Ja ihan ensimmäisenä tässä on eteinen. Siitä löytyy tommonen söpömatto, jihuu. Ja kuvaaja voisi nyt mennä niin kuin sinne. Niin päästään niin kuin heti tästä niin kuin itse niin kuin parhaaseen mestaan. Eli vessaan. Kaikista paras mesta on vessa. Siellä niin kuin, kyllä niin kuin mielen rauha on niin kuin käsin kosketeltavissa. En tiedä mitä aloin selittämään, mutta ihan peruspönte. Ihan peruspönte. Toimii, kaikki toimii. Vessaharja. En oo käyttänyt koskaan, joku on jättänyt se aika freesiin kuntoon. En tiedä kuka. Ja mä muutin siis tänne vasta äsken, että ei oo oikeesti meikäläisen jäljiltä. Sitten tässä on niinku kaksi pyyhettä. Käsipyyhe, suihkupyyhe, koko vartalon pyyhe, mikä nyt onkaan. Täällä on suihku, tilat. Tämmönen pikku koppi, että tostahan nyt nopeasti kun ruiskun, no en nyt pistä ruiskua päälle, mutta ruiskun kun pistää päälle, niin vettähän täältä sitten yksinkertaisesti tulee ja perinteistä setti. Hieman väsynyt kouhua, mutta tässä on kaiken maailman hampipesuvehkeet ja dödöt ja piliblingit ja kaikki. Ei siitä sen enempää. Edetään. Se oli vessa. Very nice. Ja kun tullaan eteisestä, tai vielä eteisessä on yksi asia. Nimittäin hemmetin hyvät säilytystilat. Näissä ylälokeroissa mulla ei ole vissinkään. Ei ole mitään. Eikö siellä ole joku lamppu, mitä mä en käytä? Sitten mennään tästä. Katsotaan tänne. Niin ei ole mitään sielläkään. Siellä on vaan henkari. Että sellaista. Ja täältä meiltä löytyykin vaatetta. Löytyy niin kuin perus
perussetit. Joo, siellä alhaalla ei sit oo enää mitään. Ja täällä olisi niinku ruokamesta, mutta ja tuolla on lenkkarit. Ja no täällä on nää myslit. Joo, tänne kamera. Tänne päin ylös. Joo, täällä olisi myslit. Ne mä kävin tänään ostaa. Ei siellä oikeastaan mitään muuta vielä löydy. Ja kun me tullaan tänne, leikitään nyt avataan ovi. Näin. Peremmälle. Täällä onkin sitten makuuhuone. Täällä. Where the magic happens. Ei vaan läppä. No, tommonen pikku paatti. Eli sänky. Ja treenipatja. Tyhjiä pulloja löytyy tuolta. Ja täältä löytyy ummikolaa. Ja tässä on joku tommonen pikku... Mikä toi on? Pikku hyllykkö. Ja yleensä mä pistän mun juomat kylmään tänne ikkunan väliin. Haloo. Sinne juurikin pistän ikkunat. Ei kun ne siis juomat kylmään. Ja noin joo. Hieman väsynyttä touhua. Ja tässä mulla on kaikkea sälää. Tossa on vähän Fribaa-kamaa ja muutakin ulkovaatetta. Tuollaista sitten Fribaa-kengät, chillailukengät, sisäpelikengät, mitkä nyt onkaan. Ja täältä löytyy likaisia vaatteita ja treenivaatteita ja reppu, likaiset sukat, jatkojohto, näytöt sun muut. Se tuppi on tässä. Ja tuolla on toi yhdet kengät vielä. Sitten tuolla on kajari. Tuolla nurkassa. Sitten Friba-bagi. Siinä. Luottobagi. Tässä setupilla sitten välillä vietän aikaa ja katson jotain sarjaa tai kuuntelen musiikkia, mitä nyt ikinä teenkään. Tässä on vähän lisää kiekkoja. Sitten justiinsa vedin tossa iltapalan salin jälkeen vähän maitorahkaa ja mysliä. Sitten banaanin voisin vetää naamariin kohta. Tossa on parit lippikset, lisää juotavaa. Sitten löytyy tietenkin astiaa ja vitamiineja. Joo. Tossakin on jotain sälää. Ja mitä parasta, pistetään huoneesta valot. Veke. Mites nää? Ei noin, vaan näin. Niin täällä on näinkin hienot valot. Meikäläinen viritellyt tänne. On täällä tällaista pikku bling bling valo hässäkkää. Sit tuolla on vähän lisää. Ja en mä tiedä, onks mulla tähän väliin oikein enää muuta. Tää oli vähän tämmönen, tuus nyt tänne vielä. Tää oli nyt vähän tämmönen niin kun, pistä ne valot, se oli ihan hyvä idea. Niin nyt tää oli vähän tämmönen nopeampi. Tai eihän tämmöisessä pikku kusikopissa ole hirveästi esiteltävä. Se oli varmaan niin kuin siinä yksinkertaisuudessa. Ja muistakaa katsojat, tuo on aivan läpällä tehty. Että niin kuin, en mä tiedä, niin kuin, ei tässä oikeasti ole mitään esiteltävää tässä pikku kopissa. Pikku video vaan tuohon, että tuli tommonen mieleen, että ehkä jengiä kiinnostaa, missä majoitun. En tiedä. Onko mulla enää oikeastaan mitään muuta sanottavaa kuin, että kiitos kun katsoit tämmösen vähän erilaisemman videon ja muista painaa tykkäysnappulaa, tilaa kanava ja kommentoi mitä mieltä olit tästä videosta, oliko sekava, ei ollut varmaan mitään järkeä tässä, mutta kommentoi mielipiteesi, haluatko tällaisia häröilyvideoita lisää tai tämmösiä ja tilaa kanava, me nähdään seuraavassa videossa ja en mä tiedä. Kohotetaan malja videon lopulle. Mä ajattelin, että tää on kiva. Dodiin, terve! Meiltä... Mikä